oikein hyvä tässä lampaiden paimentamisessa. Meet sinne lampaiden taakse ja kopistelet ne vaan itse sieltä ulos. Mennään. Hyvä, noin. No. Meet vaan itse sinne lampaiden luokse. Ja reilusti sinne lampaille saakka. Voi ainakaan yritä ottaa niistä kiinni. Kato. Hienosti. Hyvä, sit vaan uusiksi haette ulos ne sieltä. Tää kävi jo. Näit sä? Vähän hieno. Tässä on ympyrässä. Joo. Näetkö sä mitä se tekee? Nyt se vähän mokas, mutta... Hyvä. Onko se eka kerta? Oh. Eka kerta. Se onkin kiinni. Varokaa! Nyt siellä oli tää toinen räväpää. Se juoksuttaa noita lampaita. Se jää vähän kauemmas se auttaa. No niin, otappa nyt pujan luokse. Täällä. Hyvä. Hyvä, ja sitten kehut